oli Suomi-filmiä, kuulkaa. Miten muuten sinä määrittelet fasistin? Kuka on sinun mielestäsi fasisti? Tässä ohjelmassa puhutaan muun muassa fasismista ja saatetaan, kuulkaa, puhua ihan miehisyyden kriisistäkin. Tässä ohjelmassa ei itketä. Saatetaan nauraakin. Tervetuloa mukaan. Niin, tällä kertaa meillä on muuten debatti täällä studiossa. Tämä on spesiaali pressiklubi. Viime viikolla perussuomalaisten Matti Putkonen suuttui. Nimittäin perussuomalaisten Helsingin piirin toimiston ikkunat kivitettiin rikki. Ja Putkonen sanoi: Ylen ohjelmat ovat provosoineet nämä tapahtumat. Niissä käsiteltiin, näissä ohjelmissa siis, Ruotsin vaaleja ja vedettiin yhtäläisyyksiä ruotsidemokraattien, fasistien ja perussuomalaisten välillä. Simon Elo, perussuomalaisten nuorten puheenjohtaja, tänä perjantaina syytättekö te edelleen Yleä siitä, että nämä ikkunat kivitettiin? No, suurin osa journalisteista, oli sitten Yleisradiossa tai muualla, niin toimii aivan journalistisin hyvin perustein. Mutta en pidä siitä, että ruvetaan vihjailemaan, että meidän puolueella olisi jotain tekemistä fasismin, rasismin, tällaisten asioiden kanssa. Ja samalla leimataan meillä yli 500 000 äänestäjää. Mun tehtävä on puolustaa näiden äänestäjien ajatuksia. Mutta palaan vielä tähän kysymykseen. Minä näin Ylen duunarina. Minua kai voi kutsua duunariksi, niin haluan kysyä, että olemmeko me nyt täällä Ylessä syyllisiä siihen, että Helsingissä kivitettiin teidän toimiston ikkunat. Kysyn tätä uudelleen. No, kaikkein oleellisin kysymys on tietysti, että tällaista tehdään. Ja se mua huolestuttaa, että Ruotsista tämän tyyppinen poliittinen väkivalta tuntuu Suomeen rantautuvan. Että onko se Yleisradion syy perimmiltään, niin tuskin, mutta en todellakaan pidä siitä, että vihjaillaan sellaisilla asioilla, jotka ei tähän puolueeseen liity. Hyvä, palataan tuohon vihjailuun vielä. Mutta Tiina, kysyn sinulta, että kun Matti Putkosen tämä perusväite, ja ihan hyvä perusväite, on seuraava, että itse asiassa perussuomalaisia ja ruotsidemokraatteja ei saa ollenkaan oikeastaan, niitä ei saa rinnastaa toisiinsa, eikä, jos ymmärsin oikein, ei pitäisi vertaillakaan. Niin mitä sinä olet tästä mieltä, tästä Putkosen mielipiteestä, että perussuomalaisten ja ruotsidemokraattien vertaileminen ja rinnastaminen on suuri vääryys? Mä ajattelen, että me lähdetään siitä mun kirjasta, joka käsittelee muuttuneita eurooppalaisia arvoja ja arvokonservatismia, niin ehkä mun täytyy ensin sanoa, että mä en ole kirjoittanut kirjaa perussuomalaisista. En ole myöskään kirjoittanut kirjaa ruotsidemokraateista. Mutta tässä kirjassa ja myöskin mun ajattelussa, niin tällä kirjolla, mihin myös perussuomalaiset ja ruotsidemokraatit kuuluu, eli uuspopulismi, uusfasismi ja tietyin osin myös uusi natsipuolueet Euroopassa, ne kuuluu samantyyppiseen politiikkakirjoon. Tämä on nimenomaan se asia, mikä täällä on herättänyt, uskoisin, perussuomalaisten piirissä hieman närkästystä. Nimittäin se, että sinä näet tällaisen kirjon, jossa itse asiassa perussuomalaiset kuuluvat samaan ryhmään kuin esimerkiksi ruotsidemokraatit tai uusfasisti. Tämä on sanotaan, että mikä mua kiinnostaa, on siis eurooppalaisen fasistisen ajattelun perinne ja jatkumo. Ja tämähän ei ole mitenkään mun ajatus. Mähän edustan tässä eurooppalaista näkökulmaa, miten Euroopassa tänään keskustellaan sekä politiikan tutkimuksessa että itse poliittisessa toiminnassa, ennen kaikkea Euroopan unionissa, että miten niin kuin nähdään näiden eri Euroopan unionin jäsenmaiden puoluekartta tällä hetkellä. Eli tämä ei ole siis mitenkään ajatus siitä, miten mä ajattelen perussuomalaisista tai ruotsidemokraateista, vaan tämä on ajatus, tämä on eurooppalainen kartoitus. Mä kysyn sinulta ihan suoraan, että onko sinun mielestäsi perussuomalaisissa fasismia täällä Suomessa? Jossain osassa perussuomalaisia, tai onko perussuomalainen puolue jollain tavalla sukua fasismille? Se on mielenkiintoista nähdä, että perussuomalaiset on hyvin, hyvin hajanainen puolue. Mutta sanotaan nyt näin vastaukseksi sun kysymykseen, ettei ne nyt ihan harmittomia SMP-läisiä maalaispoikia ole.
Miten sinä suhtaudut Tiina Rosenbergin ajatukseen siitä, että te ette ole ihan harmittomia koko joku maalaispoikia? Ensinnäkin kaikki kunnia maalaispojille, heille on edelleen käyttöä ja elinvoimaisen maaseudulle, että en lähtisi tällä tavalla kärjistämään jollekin maaseutu kaupunkiakselille. Se, mikä minua tässä häiritsee, on se, että meillä ei ole mitään virallisia yhteyksiä ruotsidemokraatteihin. Se pitää paikkansa, että totta kai kummatkin puolueet ovat huolestuneet siitä maahanmuuttopolitiikasta, mitä Euroopassa ja näissä maissa harjoitetaan. Ja täytyy muistaa, että 780 000 ruotsalaista äänesti ruotsidemokraatteja, kotiäitejä, poliiseja, toimistotyöntekijöitä ja niin edelleen. Ei nämä kaikki voi missään tapauksessa olla fasisteja, ja mun mielestä on vastuutonta leimata nämä kaikki fasisteiksi, nämä äänestäjät ruotsalaiset, jopa demokratian vastaista. Mä kysyn vielä yhden tarkentavan kysymyksen. Palaan tuohon alkuun. Kun sanoit näin, että te ette pidä vihjailusta. Te ette pidä sellaista vihjailusta, joka liittyy ruotsidemokraattien ja perussuomalaisten väliseen yhteyteen. Niin voiko kertoa, mitä sä tarkoitat vihjailu? No esimerkiksi Ylen aamutelevision lähetystä, jossa sanottiin, että kysyttiin vierailta toimittajan suulla, että ovatko perussuomalaiset tai ruotsidemokraatit, ovatko he vielä rasistisempi tai muukalaisvastaisempi puolue kuin perussuomalaiset. Siinä annetaan vihjailu, että me oltaisiin jotain samanlaista kuin he, mutta he ovat vielä enemmän. Ja kun me ei olla sellaista, me ollaan monen kertaan jopa irtisanottu rasismista, niin miten tämä puolue voisi enää enempää tämän asian selkiyttämiseksi tehdä? Me ollaan selkeästi tehty linja, että me ollaan parlamentaarinen, moniarvoinen, demokratiaan pohjautuva puolue, eikä mikään puolue, joka ajaisi fasistisin keinoin mitään tarkoitusperiä. Ja Tiina Rosenbergilta täytyy tietysti kysyä tässä tapauksessa, että mitä se fasismi oikeastaan edes tarkoittaa. Eli mikä on se käsitys, joka sinulla on fasismista? Sopiiko sinulle, että me näytämme nyt yhden insertin, joka liittyy fasismiin, ja saat sen jälkeen vastata? Kyllä, kyllä. Hienoa. Nimittäin te tietysti pohditte siellä kotona, kuka teidän naapuristossanne tai jos te oikein tarkkoja olette omalta tunnoltanne, niin mietitte, onko teissä itsessänne kuulkaa fasistisia piirteitä. Olen tätä itsekin miettinyt omalla kohdallani. Tiina Rosenbergin kirjassa Arvomekin ansaitsemme puhutaan fasismin noususta, mutta miten se fasismi oikein määritellään? Janne Zareff kertoo lisää. Jokaiselle joku on fasisti ja jokainen on fasisti jollekulle. Viherfasisti, islamofasisti, terveysfasisti, ihan vaan fasisti. Ihmisillä on ilmeisesti tarve laajentaa sanojen merkitystä niin kauan, että viimein se sanojen merkitys katoaa kokonaan. Fasismi oli alkujaan hallitusmuoto, joka yhdisti äärinationalismiin, karismaattiseen autoritaariseen johtajuuteen ja semikommunistiseen talouspoliittiseen järjestelmään. Nykyään fasismi tarkoittaa jotain, kai. Ongelmat alkavat, kun yritetään keskustella siitä, onko joku fasisti tai onko jossain fasismia. Alkuun pitäisi aina määritellä, mitä se fasismi tällä kertaa mahtaa tarkoittaa kenellekin. Ja että mahtaako paikalla olla kahta ihmistä, joille se tarkoittaisi edes suunnilleen sama asia. Fasismista puhuminen on melkein yhtä mahdotonta kuin yrittäisi puhua monikulttuurisuudesta tai feminismistä. Julkisen keskustelumme suuri ongelma on se, että hyvin usein me päädymme puolustamaan ja kritisoimaan sanoja sen sijaan, että puolustaisimme tai kritisoisimme merkityksiä. Ja mitä muuta me edes voisimme puolustaa ja kritisoida, kun kerran sanat tarkoittavat kaikille eri asioita. Ja kun sanoilla alkaa olla riittävän paljon eri merkityksiä, meistä kaikista tulee loppujen lopuksi fasisteja toisillemme. Niin, Tiina. Jos sä yrität tässä oikein konkreettisesti määritellä, niin mitä sä tarkoitat fasistilla? Jos tuossa seisoisi fasisti, niin mitä ominaisuuksia hänellä olisi? Ei mitään ominaisuuksia, vaan tässähän on kysymys geeneistä tai ominaisuuksista, vaan tässä on kysymys poliittisesta ideologiasta. Lyhyin fasismin määritelmä on ylikorostunut nationalismi, eli ultranationalismi. Silloin kun kansakunta nousee analyysin keskiön demokratian perusteen, sanotaan näin, että kansakunta ja hyvin ahtaasti määritelty kansakunta ja kuka siitä saa olla osana ja ketä siitä erotetaan ulos, niin sehän on nimenomaan fasismin siemen. Mä just ajattelin tähän esiteltyyn määritelmään tässä, niin sähän ehkä ymmärrät jo mun kirjan lukeneena, että mä en tietysti voi mitenkään olla samaa mieltä tästä. Eli tämä on just semmoista niin kuin käsitteiden
vesitystä. Ja mehän nähdään, Eurooppahan on hyvin paljon, myöskin Suomi. Suomellahan on hyvin vankat fasistiset perinteet ja äärioikeistolaiset perinteet. Muun muassa, joo, Akateeminen Karjalan seura ja nyt kaikki nämä Suomen sisu ja nämä muut, mitkä on hyvin lähellä myös perussuomalaisuutta. Mutta tavalla tai toisella, niin tämähän on jatkuvasti ollut sillä tavalla meidän politiikan. Se on hävinnyt siitä keskiöstä. Toisen maailmansodan jälkeen. Ja se varmaan, ja se lähti ennen kaikkea siitä, että ennen kaikkea Saksan antinatsilaithan oli hyvin kovat. Ruotsidemokraatit lähti liikkeelle paljon siitä, että Ruotsissa oli huomattavasti liberaalimpi lainsäädäntö. Ja monethan näistä natseista silloin Saksan puolelta, niin hän tuli Etelä-Ruotsiin, Etelä-Ruotsissa nimenomaan, mistä ruotsidemokraatit ja monet muut nämä rasistiset ja fasistiset liikkeet on lähtenyt eteenpäin, niin ovat siltä perua siltä ajalta. Mutta se on yleiseurooppalainen ilmiö. Niin, Simonella, onko esimerkiksi, miten sinä ajattelet, onko Suomen sisu fasistinen liike sinun mielestäsi? En ole tämän järjestön jäsen, enkä lähde ottamaan kantaa sen järjestön tarkoitukseen. He voivat ottaa kantaa siihen itse, ja puolue on puolue, ja järjestöt ovat sitten erikseen kansalaiskentällä. Mitä tulee fasismiin, niin jo kirjailija George Orwell sanoi vuonna 1944, että fasismi on menettänyt täysin merkityksensä käsitteenä. Se on lähinnä tällainen tapa, jolla solvataan poliittisia vastustajia, niin mun mielestä tässäkin tapauksessa ei tämmöinen ultranationalismi väite niin esimerkiksi perussuomalaisiin millään tavalla istu. Me ollaan kyllä kansallismielinen puolue, mutta hyvin terveellä tavalla. Me halutaan, että Suomi on sellainen maa, jossa kaikkien suomalaisten on hyvä elää riippumatta mistään tämän henkilön taustasta. Ja siihen me pyritään. No, mun täytyy kysyä yhdestä Jussi Halla-ahon kommentista. Hän on sanonut Helsingin Sanomien kulmapöydässä haastattelussa seuraavaa, että ruotsidemokraatit ovat huonossa maineessa, mutta tämä johtuu siitä, että he joutuvat epäonnekseen toimimaan Ruotsissa, jossa ilmapiiri on täysin hysteerinen. Hän ei ole ihan ainoa, joka on ollut suomalaisessakin keskustelussa sitä mieltä, että Ruotsissa reagoidaan yli, kun ruotsidemokraatit eristytään. Mitä sinä ajattelet tästä kritiikistä? Sanotaan kuitenkin, että Ruotsin yleinen keskusteluilmapiiri hän on huomattavasti avoimempi ja kriittisempi kuin Suomessa. Mehän tietysti vastustan ajattelua siitä, että idealisoidaan mitään valtiota. Ennen kaikkea ei saa idealisoida kansallisvaltioita, koska kansallisvaltio ei ole sillä tavalla mitenkään minun henkilökohtainen lempilapseni. Mutta noin yleisesti ottaen, niin Ruotsissahan ollaan huomattavasti kriittisempiä ja avoimempia. Ja sanotaan myöskin, että Ruotsin antirasistinen ja antifasistinen älymystöhän on hyvin aktiivinen. Päinvastoin kuin sinun mielestäsi Suomessa. Kyllä joo. Sun mielestä Suomessa tämä älymystö ei ikään kuin ole aktiivista tässä Suomessa. Suomihan on hyvin paljon Tanskan tyyppisessä tilanteessa. Ja mä tunnen sen Tanskan tilanteen hyvin, koska mä olin monta vuotta professorina Lundin yliopistossa. Ja silloin me koulutettiin paljon tanskalaisia opiskelijoita. Ja muutenkin jo siis ihan vanhemmilta ajoilta. Ja silloin kun Dansk Folkeparti nousi valtaan aikanaan, Tanskan kansanpuolue, niin niitähän pidettiin sillä tavalla ihan pelleenä. Ajateltiin, että tästä ei tule mitään. Mutta sitten heissan hopsan, kun he sai valtaa, niin sieltä lähti Tanskan tasa-arvoinstituutti, sieltä lähti ihmisoikeusasiat. Nehän niin kuin rokotti ihan järjestelmällisesti tämmöisiä perusdemokraattisia ihmisoikeuksiin perustuvia laitoksia ja instituutioita Tanskassa. Ja sehän on johtanut Tanskassa siihen, että älymystö nimenomaan on hiljentynyt. Ja mä näen tämmöistä samanlaista Suomessa, että meillä on marginaalissa, siis tännehän on nimenomaan tietynlainen, tietyn tyyppinen antirasistinen ja antifasistinen diskurssi on marginalisoitu ja se hyvin harvoin nousee valtavirtaan. Se on marginalisoitu, koska se on marginaalia. Ei useimmat ihmiset ajattele näin Suomessa kuin Ruotsissa musta ajatellaan. Musta tuntuu, että sulla ei ole ajatusta siitä, mitä useimmat ihmiset Suomessa ajattelee. Mulla on aika hyvä käsitys eduskuntavaliokkaana, eurovaliokkaana ja näin siitä on kentältä. Siis se, mikä Ruotsin ongelma on, niin on juuri tämä, mitä Jussi aivan oikein sanoi. Siellä on hysteerinen tilanne siinä suhteessa, että eihän maahanmuuttopolitiikkaa siellä ole saanut vuosikausiin kritisoida millään tavalla. Käytännössä jos millään tavalla kritisoi sitä premissiä, että jokainen, joka Ruotsin rajalle tulee, täytyisi ottaa sisään, jos hän vain sanoo, että hätä on, niin on käytännössä rasisti.
Ja tällaisessa yhteiskunnallisessa tilanteessa, jota minä kyllä pidän suorastaan sairaaloisena demokratian kannalta, niin eihän mitään asiallista kritiikkiä pysty esittämään. Ja tämähän on se perimmäinen syy, miksi nämä 780 ruotsalaista ovat tätä puolta äänestäneet. Perimmäinen syy on vastalause sille, että mitään asiallista kritiikkiä tätä aihetta kohtaan ei Ruotsissa käytännössä sallita. Niin, tämä on mielenkiintoinen. Siis tämähän on se perusväite, että Ruotsissa vallitsee tällainen liian tiukka poliittisen korrektisuuden koodi. Mitä sinä sanot tästä? Poliittinen korrektisuus. Mä halusin antaa sulle, Ruben, nyt tässä meidän keskustelun johtajana tänä päivänä. Muistatko, mistä se termi tulee historiallisesti? Mä muistaisin, että tulee Yhdysvaltain yliopistoilta. Nimenomaan. Se on ihan oikein ajateltu. Eli se on silloin siihen aikaan jo Reaganilaisuuden, ennen kuin Bushin klaani nousi valtaan. Niin sehän nimenomaan lähti siitä, että miten hyvin tietoisesti alettiin karsia ihmisiä, jotka tavalla tai toisella edusti jonkinlaista yleisvasemmistoa tai antirasismia tai feminismiä tai esimerkiksi queer-tutkijoita. Et poliittinen korrektiushan on just tämmöisenä haukkumasanana hyvin vaarallinen. Mä olen itse täysin poliittisesti korrekti henkilö, eli mä varmasti olen just tämä kohde tälle. Sun mielestä tämmöinen väite, että vallitsee jonkinlainen poliittisen korrekti koodi, niin se on itse asiassa kiikko. Sä kirjoitat kirjassasi näin, että poliittisesti populismiin liittyy olennaisesti, mutta sitähän ei tässä maassa saa sanoa asenne. Ja tämä on sinun mielestäsi ihan naurettava väite, jos Suomessa joku esimerkiksi sanoo, että maahanmuuttoa ei voi täällä niinku kritisoida, koska se on poliittisesti epäkorrektia. Hyvin pitkään ei voinutkaan. Mutta eikö teillä ole nykyään, Simon, niin teillä on niinku ylivalta tässä keskustelussa Suomessa? Joo, mutta se on pitkän työn tulos. Sä myönnet, että teillä on ylivalta. Kyllä, se on pitkän työn tulos. Suomessahan ei ole edes maahanmuuttoa. Suomenhan ei ole edes maahanmuuttoa. Suomeen on maahanmuuttoa. Lähdetäänpä näihin esityksiin, mitä ruotsidemokraatit esittävät Ruotsissa. Ruotsiin tulee tänä vuonna jopa 100 000 turvapaikanhakijaa. Eri asiat pääsevätkö kaikki sisään, mutta näin paljon on ennustettu. Ruotsidemokraatit esittää tähän 90% leikkausta. Kaikki, joilla laskupäätä ymmärtää, että se tarkoittaa, että 10 000 silloin otettaisiin. Sekin on enemmän kuin mitä Suomeen otetaan. Eli voiko sanoa, että tämä puolue esittää jotenkin äärimmäisiä ajatuksia, fasistisia ajatuksia, kun se esittää jopa suurempaa määrää kuin mitä Suomeen otetaan. Kysymys kuuluu silloin, että onko Suomi nykyisellään Stubbin pääministerikaudella fasistinen valtio? Mä väittäisin, että ei, mutta juuri tämän takia tällaiset fasismiväitteet esimerkiksi ei kestä millään vettä, koska tällaisella politiikalla, mitä tämä puolue edustaa, niin ei mitään fasistisia tavoitteita. Sanotaan nyt kuitenkin, että Ruotsi on siis Olof Palmen aikaan, niin nimenomaan Ruotsin kansainvälistyminen lähti maahanmuutosta. Myöskin kaikki köyhät suomalaiset sotien jälkeen, jotka tuli suoraan Ruotsin laivoilta Ruotsin tehtaisiin ja silloin kun Suomilla ei ollut varaa pitää omia kansalaisiaan sotien jälkeen täällä. Melkein 500 000 suomalaisia juuriltaan on saanut elannon myös sosiaaliavun ja kaiken muun Ruotsin puolelta. Suomestahan matkustettiin myös Amerikkaan. Suomihan oli pitkään köyhänä maa, josta lähdettiin pois. Mutta olivatko nämä henkilöt turvapaikanhakijoita? Meillähän on vain reilu 100 000 maahanmuuttajataustasta Suomessa. Sehän on naurettavan pieni summa ylipäätänsä. Ruotsi on humanitaarinen ja solidaarinen valtio, joka on hyvin pitkään toiminut nimenomaan ihmisoikeuksien asialla. Suomellahan ei ole ihmisoikeuksista edes oikeutta puhua sen takia, että täällä ihmisoikeuspolitiikkaa ei ole koskaan toteutettu. Suomen migraatiopolitiikka on todella hyvin, hyvin, hyvin vaikeaa, hyvin rajoitettua. Ja sehän tarkoittaa sitä, että suomalaisuuden perusongelmahan on just tämä ajattelu tästä kotikylästä. Tähän täytyy sen verran tarttua. Ja varsinkin tämä tottumattomuus monikulttuurisuuteen, tottumattomuus kansainvälisyyteen ja noin poispäin. Että Suomellahan ei ole mahdollisuutta puhua ihmisoikeuksia, koska niitä ei ole koskaan täällä toteutettu. Niin, siihen haluan juuri tarttua. Siinä mielessä mielenkiintoista, että olet myös sanonut, että koko maailmassa ei ole siinä mielessä ihmisoikeuksia, että koko maailma on rasistinen, homofobinen, vihamielinen tältä osin. Sanoit, että olet poliittisesti korrekti, niin tämä ei kyllä kuulosta kovin poliittisesti korrektilta siinä mielessä, että lainat koko maailmaan tämän näkemyksen ja olet ollut myös perustamassa Ruotsin feministipuoluetta, jonka yksi tavoite on muun muassa se, että alaikäisille sallitaan sukupuolen vaihdokset ja toinen muun muassa tavoite on se, että kaikille Ruotsissa asuville, myös laittomasti asuville, taataan toimeentulotuki. Totta kai. Ei ole kovin ihme, että jopa Ruotsissa puolue sai vain 3% kannatuksen. Sillä logiikallahan 97% oli teidän tavoitteita tänne vastaan. Ei kovin häävi tulos.
Ei varmasti hävitulos. Mä en ole kuitenkaan minkään poliittisen puolueen jäsen. Ja mä puolustan näitä sinun mainitsemiasi asioita enemmän kuin lämpimästi. Mutta kun sanoit näin, että Suomessa ei ole oikeastaan mitään ihmisoikeuspolitiikkaa, että se ei ole mitenkään niin sanotusti poliittisesti merkittävä asia, se ei ole poliittisella kartalla agendalla. Oletko todella sitä mieltä, että Suomi on maa, jossa niin kuin ikään kuin ihmisoikeudet on ihan marginaalinen asia koko politiikassa? Kyllä, siis sehän tietysti tarkoita kaikkia. Suomessahan toimii myös esimerkiksi Amnesty International Suomessahan toimii monia tärkeitä järjestöjä, jotka on kansainvälisessä toiminnassa mukana. Mutta Suomihan on ollut siis, jos sanotaan, että meillä on ollut näin hyvin kielteinen maahanmuuttopolitiikka ja meillä maahanmuuttohan on aina, se on hyvin uusi asia. Ja meillähän on hyvin vähän maahanmuuttajia muihin Euroopan valtioihin verrattuna, Ruotsiin verrattuna, mutta myöskin muihin Pohjoismaihin. Mutta onko maahanmuuttajien määrä kuin itseisarvo, että kyllä, niitä pitää kyllä. olla tietyllä? Se on nimenomaan itseisarvo. Se on sun mielestä itseisarvo. Kyllä. Sitä sen tarkoittaa, sanotaan nyt esimerkiksi, että milloin Ruotsista alkoi tulla semmoinen niin kuin ihan mukava maa asua. Niin sehän on nimenomaan maahanmuuton tulosta. Tästä täytyy olla eri mieltä. Että monikulttuurisuus, avoimuus, ihmisoikeudet, ylipäätänsä se, että meillä on toisenlaista läsnäoloa. Että meillä niin kuin, kun ajatellaan sitä, että meillähän on hyvin tämmöinen monokulttuurinen ajatus. Ja varsinkin se, mikä niin kuin liittyy tähän uuspopulismiin hyvin voimakkaasti, niin siinä on semmoinen nostalginen ajatus tämmöisestä menetetystä Suomesta, jota ei ole koskaan ollut olemassa. Sillähän ei ole mitään relevanssia tälle päivälle. Sehän ei mitenkään aseta meitä globaaliselle kentälle. Eikä se tuota mitään, koska ainoastaan diversiteetin kautta tuotetaan uutta. Sehän on ainoa mahdollisuus. Simon, puheenvuoro sinulle. Huomaa, että olen objektiivinen toimittaja. Jos Ruotsista puhutaan, niin voi kyllä sanoa, että menetetty Ruotsi on olemassa. Ja juuri sen takia nämä ihmiset ovat äänestäneet tätä puoluetta, koska he kokevat sen ongelmaksi. Et ehkä olen huomannut sitten, kun sanot, että Ruotsissa olisi kaikki mennyt hyvin, niin esimerkiksi lähiöissä palaneita kouluja, busseja, autoja, kymmeniä. Jos tällaisia ongelmia on, niin ei kyllä minusta silloin voi sanoa, että kotoutuminen on täysin onnistunut ja Ruotsissa elettäisiin jonkinlaisessa monikulttuurissa onnelassa. Ja sitten se ajatus, että niin kuin itseisarvoisesti pitäisi olla tietty määrä maahanmuuttajia, on hyvin kummallinen. Mä oon avoin maahanmuutolle, mutta sillä pitää olla tietyt määritelmät. Ja siinä mä katson sellaisia maita kuin esimerkiksi Tanska, Yhdysvallat, Kanada, Australia. Meillä pitäisi olla käytössä Suomessa pisteytysjärjestelmä, kieli- ja kansalaisuustestit. Kyllä sillä on merkitystä, että millaisia ihmisiä me otetaan sisään. Ja mun mielestä on suorastaan loukkaavaa, että suomalaiset, jotka ovat lähteneet Ruotsiin tai Yhdysvaltoihin, heidät rinnastetaan pakolaisiin tai turvapaikanhakijoihin, kun he ovat siirtolaiset, jotka lähtevät tekemään töitä. Sun mielestä tämä on olennaista, että tämä erottelu, että suomalaiset on siirtolaisia, ja jos heitä verrataan tännekin pakolaisiin, niin se on Ruben, huono tännekin, juttu. Tännekin tulee siirtolaisia, mutta ei ole reilua maahanmuuttajakaan kohtaan puhua kaikista tavallaan samanlaisena massana. On turvapaikanhakijat, on pakolaiset, on siirtolaiset, on rakkauden perässä tulevat, nämä kaikki pitää erottaa toisistaan. Ei missään tapauksessa. Nyt mä kysyn yhtä kysymystä, joka liittyy, uskokaa tai älkää, miehisyyteen eli maskuliinisuuteen. Sinä kirjoitat kirjassa protesti maskuliinisuudesta ja sanot, että perussuomalaiset niin kuin ikään kuin yksi vastaus duunarimiesten miehisyyden kriisiin. En nyt ihan välttämättä asiaa näin, vaan siis mä puhun rakennemuutoksesta ja aika rankoista rakennemuutoksista, mitkä nimenomaan on kohdistuneet hyvin, hyvin voimakkaasti työväestöön Suomessa. Jos me nyt laitetaan tämä Suomeen, mutta tämähän voisi olla koko tämmöinen postindustriaalinen Eurooppa, missä ennen kaikkea teollisuutta on niin paljon liikutettu tai myyty tavallaan nyt toisiin maihin. Ja tämän tuloksena, tämän rakennemuutoksen tuloksena, niin siitähän nimenomaan on lähtenyt suuri työttömyys ja totta kai myös turvattomuus yhteiskunnassa. Ja sen takia sitä nimenomaan on markkinoitu tämmöistä ensinnä tämmöistä idealisoitua kuvaa jostain Suomesta, joka aikanaan on ollut. Ja siihen on ehkä helppo liikkua sen takia, tai liittyä ajatuksellisesti sen takia, että yhteiskunnallisia ongelmia yritetään selvittää jotenkin maahanmuuton kautta, joka Suomessa on absurdia, kun tänne on niin pieni maahanmuutto. Mitä on tämä protestimaskuliinisuus? Protestimaskuliinisuus on itse asiassa lainattu termi yhdeltä Helsingin Sanomien toimittajalta. Ja siihen protestimaskuliinisuuteenhan nimenomaan on liittynyt se, että miten naiset on alkaneet hävitä Suomen politiikasta just sen takia, kun me nyt puhutaan. Nyt kun puhuttiin Ville Niinistön kautta suomettumisesta, niin meillähän niin kuin nyt mukaillaan tämmöistä populistista politiikkaa. Eli meidän suuret puolueethan
tavallaan suhteuttaa myös omaa toimintansa siihen, että yritetään nyt etsiä niitä miesäänestäjiä. Mulla itselläni on hyvin suuri luottamus työväestöön ja myöskin työväestön miehiin. Mutta tässä niin nimenomaan lähdettiin mun analyysissä rakennemuutoksesta Suomessa. Mä kysyn sinulta tähän loppuun lyhyesti, Simon Elo, että protestimaskuliinisuus kirjan mukaan tarkoittaa muun muassa sitä, että duunarimiehet tavallaan ovat jääneet keskiluokkaisen miehisyysihanteen jalkoihin, jota edustaa ehkä joku Alex Stubb. Ja että protestina niin saattaa olla teille äänestäjiä sieltä. He hakevat oman arvon tunnetta perussuomalaisista. Mitä sanot? Jos puhutaan miehisyyden kriisistä, niin kannattaa kysyä varmaan Mikael Junnelilta ja demareilta. Heille se on ongelma. He eivät osaa käsitellä miehiä. Ei tarvitse olla demari, jotta voi olla duunari äänestää perussuomalaisia. Meille kyllä kannatusta löytyy ensi vaaleissa. Minulle ehdokkaana ja meille muiden ehdokkaana. Kiitoksia keskustelusta. Nyt kuulkaa, hyvät naiset ja herrat, kattokaa A-studio. Uutisten jälkeen siellä puhutaan hyväntekeväisyydestä ja nyt moraalinvartijalla on asia.